on järjetön ahven. On, nyt on iso. Ota haavi. Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tänään kalastetaan ahventa vähän erilaisista paikoista, mitä yleensä kesällä kalastetaan. Tämmösiä isoja merenlahtia. Nämä lahdet, missä kalastetaan, niin nämä on todella matalia. Täällä on 1–3 metriä vettä ja paljon kasvustoa. Se kasvusto on sen verran pientä vielä tälleen alkuvuodesta, että täällä pystyy hyvin myös jikikalastamaan. Ja mulla on semmoinen oletus, että nämä isot ahvenet viihtyy samoissa paikoissa isot hauet. Vesi on nyt jotain 9 asteista. Hauenkutu on melko varmasti ollut jo, tai sitten se osittain ainakin käynnissä. Mutta ahven menee kudulle hiukan hauen jälkeen, joten mä oletan, että sitä löytyy näistä lahtien keskustoista. Mä voisin tässä nyt näyttää, mitä me heitetään tänään aika paljon. Mulla on nyt esimerkiksi tässä rasiasta löytyy orkasädejä. Tästä löytyy 4,5 senttistä ja 5,5 senttistä. Et me käytetään aika pieniä jikejä tänään. Näiden jikien lisäksi heitetään myös tästä vierestä tätä säteilijä. Tää säteilijä on tämmönen sirppipyrstöinen jiki. Tää elää tuolla kylmässä vedessä niin todella herkästi ja pienellä uinnilla. Ja tänään kun kalastetaan muutenkin todella matalia vesiä, niin täällä kannattaa käyttää todella kevyitä jikipäitä. Sitten jos mä nyt puhun vielä hiukan tästä ahvenen kalastusvälineistä. Niin ahvenen kalastusvälineet saa olla tosi kevyet ja herkät, jotta se ahvenen kalastus on mahdollisimman nautinnollista. Ja muutenkin, kun tänäänkin kalastetaan just tämmöisillä 4–7 gramman jikipäillä, niin silloin tarvii olla todella kevyt ja herkkä vapa, millä niitä kalastaa. Ja muutenkin se vapa saa olla todella tunnokas, kun ahven on kuitenkin aika rimpuileva ja nopea kala liikkeissään, niin pitää olla hyvä vapa, mikä myötäilee sen kalan ja ahvenen liikkeitä. Nyt ollaan aloitettu luotailu ja tässä näyttää oleva tosiaan tässä lahdella niin tämmöstä 1–3 metrin vettä pääasiassa. Ja tää mun homma tosiaan toimii niin, että mä luotailen tätä lahtea nyt ympäri. Mulla on tuolla takana keulakone koko ajan alhaalla. Ja siinä on luotain. Ja nyt mä luotailen tätä ympäri tätä lahtea ja odotan, että löydetään tuolta 15 kalaa. Ja heti kun tuolla 15 näkyy, niin kala oikealla tai vasemmalla. Mä lyön pienen paki päälle, pysäytän ja ankkuriin ja sit alan heittämään sinne suuntaan, mistä se kala näkyy. Kato, siellä oli iso. Näkyyks tuo? Toi on kyllä hauki. Ei sitä heitet. No niin, nyt löytyi ensimmäinen ahvenparvi. Mä voin näyttää täältä zoomista, se vielä näkyis, kun se tässä kartassa. Mä otisin kyllä screenshoti. Siellä näkyy ahvenparvi. Siellä. Siinä on 3–4 kalaa. 3–4 kalaa ja nyt lähdetään heittämään. Ne vaikuttaa isommilta ahvenilta. No niin, Joni väsyttelee taas varmaan iso ahven. On järjetön ahven. On, nyt on iso. Ota haavi. Ui vittu. Morjes. Varo vähän, mä olen takasin.
Morjes. Säteili otti. Päivä eikö. Pistin haavi. Ota sit nopeen kamma. Tää on ennätys. Sieltä sä taas. Sieltä sä taas Joni ottaa. Onko ahven? Ei oo kyllä mitään tietoa. Onks se noin iso? Emmetti. No niin, nyt otti mullekin vähän parempi kala kiinni. Katotaas saadaanko. Tuntuu isolta. Nyt on. Tää oli joku 800. Tuo on iso. Otetaan haavi. Oi joo. Huhhuh. Tää on sitä. Ahvenekalastus parhaimmillaan keväällä. Aika nätti pölli. Hoho. Nyt heitetään lisää. Taas näkyy tuolta 15, että siellä oli nätti. Nätti pieni kalaparvi. Selvästi kolme semmoista isompaa pistettä ja sinne heitettiin. Ei kauaa mennyt, kun se otti kiinni. Huhhuh, mikä pommi! Antoi ihan järjettömän pommin taas. Samaa paikkaa, mistä toi äskönen tuli. Luulen, että on taas aika nätti. Huhhuh, viimeinkin mä löysin nää ahvenet täältä mereltä. Oi, nyt on iso ahven. Kato sitä! Onks se ahven oikeesti? Mikä se on? Ei vittu, mä ajattelin kans. Se on yhti saka toi sun ahven. Hemmetti. Mistä Hakkiströmmi pääs taas yllättämään? Yllättäen. Niin, ois voinu hyvin olla ahven. Morjes, mikä ensimmäinen paikka. Katotaas nyt mitä me saatiin tästä ekasta ankkurista. Tämä ensimmäinen kala on meidän Jonin kala. Tämä on aika körri. Sitten katsotaan minkä pituinen se on. Se on 42 senttiä. On se nätti. Nää isot kalat. Nää kannattaa päästää takaisin. Ei näin iso ahven ei ois enää maukas ruokakala. Et otetaan vähän noista pienemmistä sitten. Ruokakalat, se pääsee sinne. Sinne lähtee. Tää nyt ei lähelläkään ole niin iso kuin toi Jonin, mutta on tääkin joku varmaan 37 senttinen. Joo, se on vähän vajaa 37, se on vähän päällä 36 senttiä. Katsotaas tämä seuraava. Se on 35 senttiä. Se jätetään vielä haaviin ja sit siellä on vielä pari pienempää ruokakalaa. Nyt me lähdetään taas luotaamaan ja katsotaan, että löydettäisikö me toinen tällainen parvi tästä Lahti-alueelta. Meinaa noi ei oo takuulla niin kuin tämä paikka isoimmat kalat eikä viimeiset. Niin ne sanoo, että ahvenet ja hauet on samoilla paikoilla ja niin se on tänäänkin ollut. On tullut ahventa ja nyt tulee taas sit varmaan hauki. Ja jos tää on ahven, niin sit on semmonen kakkosen kala. Hauki. No, hauki.
näiden temuujien kanssa. Temuujien kanssa ne ahvenet sit on samassa paikassa. No niin. Ei muutako. Poranokka takasi ja ahventa tilalle. Tässä ahvenekalastuksessa kannattaa olla hyvät ja terävät jikipäät. Meillä on nyt käytössä nämä Rootless Slim Keeperin jikipäät. Nämä on erityisen hyviä koukkuja ahvenen ja kuhan kalastukseen. Tämä kiipperi ei riko tuota ohkasta ja kapeeta jikirunkoa. Menee vaikka esimerkiksi pieneen small fishiin tai pieneen fish hunteriin tai sairaan tai mitä näitä muita on pieniä suosittuja ahvenkoon jikejä. Ja sitten nämä menee myös ihan mikrojikeihin. Ja tämä on siitä sen takia hyvä ahvenelle tämä koukku, koska tämä on siis todella ohutlankainen koukku ja tämä on erittäin terävä. Silloin kun tämä on ohutlankainen ja terävä, niin tämä uppoo sen ahvenen ja kuhan suuhun todella hyvin. Paremmin kuin semmoset vähän paksumpi lankaset koukut. Näitä tosiaan löytyy 4 grammasta 17 grammaan. Vaikka tänään on tullut jokuset isot ahvenet, ei tää sit ihan putkeen kuitenkaan mennyt. Mä vedin keulis alhaallani. Keskellä selkää oli pintakivi, mitä me ei nähty, eikä ollut merkattu karttaani. Keulakone siihen ja koko teline irti ja aivan solmu. Onneksi mulla oli yksi tommonen remmi, niin mä sain silsen nyt pysymään tossa kiinni, mut se nyt pysyy siinä just ja just. Vähän kun on isompi tuuli tuolla aallossa, niin ei. Lähtee koko kone irti. Ja ei toi homma ihan pelkästään tohon keulakoneeseen jään. Sinne lensi rasiat pitkin lattioita ja puhelimää maastui päälle. Ja voitte vaan miettiä, että toimiiko se enää. Ei toimi. Näyttö meni rikki. Että sellainen. Keulis palasiksi ja puhelimen näyttö rikki, mutta ollaan me nyt saatu sit ainakin yksi plus 40 senttinen ahven. Joopa joo. Ei oo ihan itsestäänselvyys saa näitä kaloja täältä ottamaan. Mä ajattelin seuraavaksi testata dropshottia. Dropshotti on tämmönen kalastustekniikka, missä on paino täällä alla. Sitten joku 40 senttiä ylöspäin, niin mulla on siinä tämmönen koukku. Siihen koukkuun mä laitan nyt tästä kärjestä vaan tämmösen 7,5 senttisen sätteili. Nyt mä lähden pompottamaan tätä painoa ja raahaamaan tuolla pohjassa. Ja tää sätteili tulee tuolta sitten 40 senttiä pohjan yläpuolella. Ja nyt kun se on roikkuu tässä vapaanas ja ihan tosta kärjestä kiinnitettynä, niin tää jiki on todella elävä. Katsotaan, että jos se ottais tähän dropshottiin vähän paremmin. Ja ekaa dropshotti heittoon, niin napsahti kala kiinni, mutta tää kyllä vaikuttaa vähän hauelta, on niin ison kokonen. En tiedä. Jos ahven on, niin sit on iso, voin sen verran mä voin sanoa. Ota se vähän haavi, jos se sattuis ole. Täällä näitä isoja nyt on ollut. Droppiin se kyllä otti, mut vähän väärä laji taas. Joo, katsotaas jos seuraava ottaa tuohon. Tai seuraava sahven, mikä ottaa tuohon kiinni. Mut otti dropshottiin, missä on mato.
katsotaan minkä kokoinen. Minkä kokoinen hermanni tää tulee. On kaihinen. Se menee meidän ruokahaaviin. Tänään opittiin taas vähän jotain uutta. Viimeinkin löydettiin ahventa ja nimenomaan nyt löydettiin niitä isoja ahvenia näistä paikoista, mitä ollaan vähän haettu ja etitty. Se ei vaan ihan hirveellä purulla ollut. Aamupäivä näytti hemmetin hyvältä, siitä saatiin heti nättejä kaloja jokusiin. Se Jonin isoin oli 42 senttinen ja se mun taisi se seuraava oli 36 senttinen. Monta ison ahvenen karkuutusta oli. Mut sit se alkoi pikkuhiljaa siitä sit loppupäivää kohden hiipumaan se syönti. Ja nyt me ollaan niinku loppupäivästä viimeiset 4 tuntia heitetty täysityhjää. Luotaimessa näkyy koko ajan kaloja, semmosia 3-4-5 kalan parvi ahventa, ihan varmasti ahventa, mutta ei vaan ota mihinkään. Ja edes hauet ei ota, kun niitäkin näkyy tuolla ruudussa. Tää on tällaista kalastus välillä ja nyt ne on lyönyt kokonaan suut kiinni loppupäiväksi. Mut huomen voi olla sit jo ihan eri ääni kellossa. Takuu varmasti tullaan vielä joskus uudestaankin tänne. Jos et ole vielä käynyt tilaamassa meidän kanavaa, niin käy ihmeessä tilaamassa. Tuossa videon oikeassa vai vasemmassa reunassa on tilaa-näppäin. Ja sitten tähän videon loppuun tulee meidän logo, mistä pystyy meidän kanavan tilaamaan. Eipä mitään. Me lähdetään ajelemaan kohti rantaa ja suunnittelee seuraavaa reissua ja korjaamaan tota keulakoneen alustaa. Se on moro.